Riku ry:stä. Ja sitten valmistautuu 51, Ninja ja Sonja. 60, Riko, Petteri ja Sari. 61, Kettu ja Katja. Stella ja Sirpa. Harmittava kieltovirhe, toinen kieltovirhe ja kolmas kieltovirhe ja valitettavasti suoritus on hylätty. No, nyt mentiin. Näitä pärräkin on tullut sieltä Ylöjärveltä, minä sanoin Tampereelta, mutta mun mielestä se on ihan sama kuin Tampereen vai Ylöjärvi. Me Vöyrillä asti, mutta jos ne kerran pääsee tänne tulemaan, niin voidaanhan me lähteä siellä käymään sitten viikonloppuna. Yhtä pitkä matkahan se on molempiin suuntiin. Näin hienosti aplodeja heille sitten. Jatketaan normaaleja. Tämä koira on 2 vuotta, 7 kuukautta 1 päivä. Tiedoksi vaan. Parempaa. Valitettavasti suoritus on hylätty, mutta puhdas kujottelu. Sinne Ylöjärvellehän se oli. Vähän täälläkin tullaan lujaa. Vähän viitsimään ja vähän jo. Ai niitä suusukkaa. I thought they had gone straight. Ja vielä yksi näin pärjä maalissa.